Goa on ilmalaivassa. No, mennäänpä suoraan asiaan. Tämä videon nimi on Goa sekä Alex. Okei, aloitetaan. Dragon, yksi noista hänen ryhmästään antaa Gaualle ruokaa. Ja Gaua sanoo, että ei kiinnosta. Ja sitten Gaua on samassa ilmalaivassa ja Draco on istuu häntä vastapäätä. Ja Draco sanoo, että antaa olla, älä anna sille ruokaa. Okei, okei, sanoo se sen vähän niinku, koska Draco on vampyyri, Gaua vampyyri ja se yksi niistä se ryhmästä on myös vampyyri. Okei, okei, no minä annan, en sitten anna, ja sitten lähti pois. Ja sitten Gaua katsoo ulos näin ja sitten huomaa, että hetkinen, tuolta tulee joku. Sitten voi luoja, se on Alex. Sitten ja sitten Alexen pahisvampyyri oli mukana. Okei, ja sitten. Niin sitten Gaua säikähtää ja sitten Alex hyökkää ilmalaivan kimppuun ja sitten onneksi sitten Draco ja muut vampyyrit hyökkäsivät Alexin kimppuun ja sitten hän laittoi oven kiinni ja sitten sanoi että sua lattialle, minä soitan apua, näin. Ja sitten Gaua mietti yhtä asiaa, että nyt on ehkä tilaisuus. Joten Gaua huomasi, että lattia oli semmoinen muki, kova muki. Hän otti sen ja löi sillä Dracoa ja Draco kaatui. Ja oli tajuton näin. Ja sitten Gaua myös otti, koska Dracolla oli hänen täällä kaulassaan kaulakoru, jonka hän varasti Gaualta. Gaua laittaa sen kiinni ja ottaa sen ja laittaa avaa ikkunan. Ja sitten yhtäkkiä, sitten kun ne muut vampyyrit, jotka auttoivat Dracoa, niin kyynelkaasua äkkiä pois. Sitten Alex pääsee sitten, no rikkokaa se ovi. Ja sitten Alex yrittää saada oven auki, missä Gaua on, koska Alex haluaa Gauan. Ja sitten Gaua avasi ikkunan ja sitten hyppäsi ulos. Ja sitten Alex saa oven auki. Minne hän meni ja missä se on? Sitten yksi niistä katsoi, hei Alex, täällä Gaua on piilossa. Sitten saat nappaa hänet. Sitten onneksi Gaua sitten pääsee hyppäämään toisen. Ja sitten Alex sanoo, että toiseen, että mene naapurihyttiin. Ja sitten okei, minä menen. Sitten hän juoksee ja sitten meni viereiseen kämppään, eli huoneeseen, mihin Gaua pääsi. Ja kun yksi niistä vampyyreistä huomaa Gauan, niin hän juoksee ja sitten Gaua putoaa ja tippuu ilmalaivasta. Ja tippuu ilmalaivasta alas ja jotenkuten tippui alas. Ja sitten vielä yksi juttu. Sitten Alex no, Alex suuttui ja sanoi, että sinne meni Gaua. Ja tippui taivaalta alas Gaua.